Joo, eli tämä mahtava paskakanava täyttää tänään kuukauden ja sen kunniaksi mä ajattelin tehdä tällaisen kurkunsyönti ja sitten kaljanjuonti video. Aloitetaan kurkusta. Hyvä kurkku. Sanoisin, että maku 5/5 ja koostumus 5/5. Sitten olut. Noin aukesi. Vahtavaa. Ja tätä maistetaan olut. Joo. Maku. Sanoisin, että 5/5 ja hapokkuusti 5/5. Eli hyvää yksi kuukautis päivää meille kaikille. Paskan videoblogin viihteen ystäville. Hei hei.